Eli moikris moi! Mä oon LBS Siniminttu ja joo. Ja tosiaan vaihoin maskotin. Mutta ei siitä sen enempää. Tosiaan tein pari päivää sitten Instagramin kyselyn, jossa oli 4 vaihtoehtoa ja siinä mä kysyin minkälaista videota te haluaisitte nähdä. Ja siinä sit voitti 1%, eli se oli tosi tasasta, niin voitti sellainen, että mä piirrän petsejä, mitä mä itse näkisin ne ihmisinä. Kiitos muuten tosi paljon kaikille, jotka äänestitte, se auttaa mua tosi paljon näiden videoiden tekemiseen. Ja muuten, jos haluatte jatkossa vaikuttaa johonkin, mitä videoita mä tekisin, niin kannattaa seurata mua Instagramissa käyttäjänimellä lps_siniminttu. Ja sieltä voitte nähdä mun kauniita kuvia, mitä mä oon ottanut. Ja sitten siellä voi kans olla jotain behind the scenes juttuja ja tällaisia kyselyitä, mitä videoita te haluaisitte. Tosi isoista höpöttelyistä, eiköhän mennä videon pariin. Ensimmäiseksi mä piirsin tällaisen oranssin merihevosen, tai siis tää ei nyt ihan oranssi, mutta kumminkin sinne päin olevan merihevosen, jolla on niin ihanat siniset silmät ja suuret silmät, ai että ne on niin söpöt. Ja siinä on kans ihania yksityiskohtia, ja joo, eiköhän mennä katsomaan minkälainen siitä tuli. Tosiaan ekaksi mä aloitin luonnostelemalla, ja mä halusin siihen kuitenkin näitä yksityiskohtia, niinku merenalaisia yksityiskohtia, joten mä tein tollaset korvajutut. Ja joo, nyt mä aloin ääriviimaamaan noita rajoja. Ja mä halusin noi suuret silmät siihen. Ja joo, nyt mä aloin värittämään. Siniset hiukset tietenkin, koska sillä oli niitä raitoja. Ja vaatteista mä halusin niinku jotenkin muistuttavan siihen väriteemaan, mitä siellä oli. Ja ihania yksityiskohtia paidassa. Ja tollanen ihana koru, joka on niinku simpukka. Ja siinä mä tein vähän yksityiskohtia ja aloin tekemään taustaa. Sitten mä aloin piirtää sitä petsiä, kun mä ajattelin, että mä en halua sellaista niinku kuvaa siihen, vaan mä haluan mun oman piirtämän petsin. Ja tadaa, ensimmäinen kuva on valmis. Seuraavaksi mä ajattelin piirtää tällaisen ihanan linnun, jolla on ihanat silmät ja jotain yksityiskohtia nokassa, jotain oranssia ja keltaista. Tämä petsi on supersöpö, joten eiköhän mennä katsomaan minkälainen hänestä tulee. Tosiaan jälleen mä aloitin hahmottelemalla tätä ja mä halusin sille sellaisen hienot hiukset, vähän pitemmät. Ja yritin saada korostettua noita silmiä jälleen. Ja aluksi mä ajattelin, että mä tekin semmosen värikkään tukan, mutta siinä mä vaihan sen tollasen perustukkaan. Ja päätinkin tehdä silmälasit. Siinä mä halusin tehdä tollasia pieniä keltaisia yksityiskohtia tuohon takkiin. Ja oranssia villapaidan tietenkin. Ja vaaleat housut. Ja nyt kun hahmo oli valmis, niin aloin tekemään tällaista keltaista taustaa. Ja jälleen hahmottelin tällaista pientä petsiä tonne reunaan, mitä mä itse olisin piirtänyt sen petsin. Ja valmista tuli! Kolmas ja viimeinen petsi on aivan ihanan tällainen liila koira, jolla on tosi nätit silmät ja tämä petsi on niin söpö jälleen. Tätä petsi oli superhauska piirtää, niin kuin näitä kaikkia, joten eiköhän mennä sen piirustuksen pariin. Tosiaan jälleen aloitin taas hahmottelemalla. Ja mä halusin korostaa tuohon tällaisia ihania hiuksia ja kans suuria silmiä jälleen. Ja kanssa tollaista ihanaa eleganttia muotoa tai tällaista kaunista ja hyvin muotitietoista. Aloin värittämään ja keskityin enemmän tällaiseen liilan sävyisiin väreihin ja noi silmät oli niin ihanaa tehdä. En mä tiedä, se vaan tuntui jotenkin mahtavalta. Ja toi hiukset näyttää niin ihanalta, näyttää niin pörröseltä. Apua. Ja päätin tehdä tohon hameeseen tollasen tassun kuvan ja kans laukkuun tollasen luun. Jonka jälkeen mä aloin tekemään taustaa ja aluksi mä halusin tehdä sydämiin, mut siis se muuttui vähän tollasen kukkamaiseen. Sen jälkeen mä aloin taas tekemään tuolta pientä petsiä tonne reunaan. Ja joo, kohtahan tää jo valmista. Tadaa! Tällainen hänestä tuli. On vähän ihanan söpö. Tosiaan, tällaisesta näistä tuli. Mitä mieltä sä oot?
Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin laita ihmeessä peukut pystyyn, niin mä tiedän, että tykkäsitte tästä ja mä voisin jopa tehdä toisen osan. Mutta joo, tilaa myös ihmeessä kanava, jos sä haluat nähdä tällaisia videoita jatkossa ja sä olisi seuraaviin videoihin, joten hei hei!